Tervetuloa jälleen katsojat Miami Vicein pariin. Kyllä, nyt käsitellään Season 2 tästä klassisesta amerikkalaisesta kyttäsarjasta, joka on siis 80-luvun tuotantoa sitten. Jos et katsonut mun viime jaksoa, niin kannattaa se ehkä katsoa ennen tätä. Mutta idea tässä on siis tässä mun ohjelmassa nyt se, että mä kerron vähän teille Miami Viceista, ja mä kerron jokaisesta jaksosta jotain. Mä oon siis kaikki katsellut tuolta kuntomaton sitten päältä juosten kävellen siinä sitten joka aamu, niin kerron niistä sitten ja lopuksi paljastan sitten, että mikä oli tässä seasonissa meikäläisen semmonen suosikkijakso, mutta ehkä on syytä tähän alkuun kerrata vähän sitten, että mistä on Miami Vicessa kyse. Eli tosiaan 84 vuonna alkanut sarja ja sen on tuottanut Michael Mann Productions ja Anton Jerkovich on ollut vähän niin kuin sellainen creator. Tää on tuotettu NBC-televisiokanavalle kyllä ja saavutti suuren suosion niin ympäri maailman USAssa tietysti ja sitten myös jopa meilläkin täällä Suomessa sitten, että en tiedä koska se Suomessa alkoi sitten tämän esitys, mutta ehkä joku tietää siellä ja pistää siihen. Joku, jolla on access tänne katsolehden, tänne tietokantaan, niin ehkä joku pistää siihen. Se mua oikeasti kiinnostaa. Ja lisäksi näin, kun muistan sanoa vielä tässä alkuun, niin olisi kiva tietää, jos jollain on mitään tietoa, että mitkä näistä jaksoista on ollut Suomessa leikattuja, koska monessa kohtaa, kun mä tätä kakkostakin katsoin, niin arvelin, että varmasti Suomen televisiossa näitä on leikattu sitten, koska silloin oli tosi herkässä nämä televisiosakset silloin, kun V:täkin leikattiin, niin Miami Vice varsinkin, joka käsitteli tämmöistä oikeaa niin kuin rikollisuutta ja huumekauppaa ja kaiken näköistä huora-bisnestä ja saakeli ihmisiä kuolee, lapsia kuolee ja kaikkea, niin varmasti on ollut kyllä sensuurin sakset on ollut kyllä varmaan kovassa käytössä. Ehkä, en tiedä. Mutta tämähän tarinan keskiössä on siis kaksi kyttää Miami Viceista, eli Sonny Crockett ja Rico Tubes sitten, jota esittää Philip Michael Thomas ja tietysti Sonny Crockettia esittää aina niin kuuma jätkä. Don Johnson, kyllä joo. Lisäksi muita hahmoja tässä ohjelmassa on sitten nämä kyttäaseman väki. Esimerkiksi toi Edward James Olmosin esittämä tiukkaakin tiukempi komisario Castello, vai mikä päällikkö Castello se on. Castillo siis. Ja sitten muita henkilöitä siinä on sitten toi Gina ja Trudy, jotka on nämä naisetsivät. Yleensä ne on esittää tai on peiteoperaatiossa aina jotenkin tällä horatsuina sitten. Ja lisäksi on Switek ja Sito, nämä kaksi tämmöistä vähän niin kuin tekniikka-eksperttiä, joka yleensä hoitaa tämmöisiä elektronisen valvonnan hommia ja tällainen. Nämä on periaatteessa ne pääpoliisit tässä. Muita hahmoja tässä on toi Moog ja Itsy, eli nämä on tämmöisiä vähän niin kuin ilmiantajia sitten, että ne on yleensä tarjoaa tämmöisen koomisen niin kun, helpotuksen, comic relief niin kun, muutamissa jaksoissa. Selvästi tässä Season 2 näitä henkilöitä on paljon vähemmän, mikä ei mulla ole niin kun, mikään ongelma. Siis itse asiassa helvetin hyvä helpotus kyllä tämäkin. Tämä on kyllä. Lisäksi on syytä mainita Sonny Crockettin tyylistä, eli sehän asuu purjeveneellä ja sillä on alligaattori. Kaikki aina sanoo sitä krokotiiliksi, mutta se ei ole krokotiili, se on alligaattori, näin. Oliko se Elvis on se alligaattorin nimi? Ja siinä muuten hassu yhteensattuma, että toi Zito, se pulleempi niistä apulaiskytistä, vai onko se Switek? No, nyt mulla aina menee nää sekaisin. Kumminkin se on hirveä Elvis-fani, niin voisiko tässä olla semmoinen, että joku nän sarjan luojista on sitten hirveä Elvis-fani kanssa sitten, että tämmöisiä asioita pohdiskelin tossa. Ja lisäksi Sonny Crockett on niinku hyvin ikonin tämmönen miesten tyylin airu, että sehän oikeasti loi kansainvälistä ilmiön siitä, että miten se pukeutuu, että yleensä tällä on tällainen pastelisävyisiä pikkutakkeja, puuvillaa ja tällä. Ja sitten valkoiset beigit housut, joko chino-tyyppiset tai puvun housut. Ja lisäksi kengät, ei ole sukkia, yleensä on tämmöiset purjehduskengät sitten, tai mokkakengät sitten, mokkapurjehduskengät yleensä, että sehän oli vähän niin kuin se ihmeellinen juttu maailmalla, että niin kuin kaikki ihastu Sonny Crockettin tyyliin, koska se oli tosiaan niin kuin ilman sukkia, että se ilmeisesti toi Don Johnson käytti tätä samaa tekniikkaa sit kun se meni aina haastatteluihin, niin sillä ei ole ikinä sukkia siinä, joo.
Ja tietysti Miami Vice tukka, että vähän takaa tommonen vähän pörröinen, mutta silti hyvin tyylitelty ja päältä niin kuin oikein hyvin kammattu, vähän niin kuin meikäläisen sitten, no ei ehkä ihan, mutta noin kuitenkin. Ja Ray-Ban aurinkolasit ja kallis Rolex rannekello, niin jumalauta, siinä on Sonny Crocketti, niin on kovaa tyyliä. Ja ase on muuten tässä. Nyt itse asiassa halusin etsiä tämän tiedon, koska se on hyvin uniikin näköinen käsitykki, mikä Sonny Crockettilla on, niin se on semmonen kuin Bren 10, 10 millimetrin, eli siis helvetin iso kaliberinen ase. Ja se on vaan ykkös- ja kakkoskausilla. Sen näkee, että se piippu on tosi iso siinä. Niin mä oikein katson, että toi ei kyllä niinku kauhean tyypillinen ase kyllä missään poliisiohjelmassa, mitä mä oon nähnyt. Eikä olekaan. Ilmeisesti se oli niinku tosi uusi ase ja tosi harvinainen ase. Ja ne luopui sen käyttämisestä tässä Season 2 aikana tai sen jälkeen sitten, koska se oli vaikea ilmeisesti saada patruunoita siihen. Varsinkin tämmöisiä paukkupatruunoita. Sinne oli tuottanut koko ajan ongelmia siihen niin kuin se patruunoiden saaminen. Että sitten se muuttuu seuraavalla seasonilla sitten Smith ja Wessoniksi, eli vähän tämmöisen perusaseeksi sitten kyllä. Joo, sitten tietysti Crocketti ajelee Ferrarilla yhdessä sitten parhaan friendinsä Rico Stubbsin kanssa ja myös tyylikäs jätkä, että Stubbsihan yleensä pukeutuu sitten ei sukkiin, mutta myös kiiltäviin nahkakenkiin ja silkki- ja satiinipaitoja suorsii tämä hänen partnerinsa ja sen lisäksi sillä on kultakoruja ja rannekelloja ja sormuksia. Ja hyvin tämmönen elegantin näköinen herrasmies ja siististi huoliteltu afro kyllä on hänen tappavaasensa, varsinkin seksyjä leidejä kohtaan kyllä. Ja Tupsihan käyttää sitten Smith & Wesson Model 38 Bodyguard Special. Ja välillä, se mua nauratti monta kertaa, välillä Tups vetää oikeasti, niin kuin, en mä tiedä, jostain selän takaa se vetää, että Remington 870 haulikon, eli semmoinen kahvallinen pumppuhaulikko, niin vetää sen yhtäkkiä vaan esiin. Se tulee aina monessa jaksossa niin kuin ihan puskista kyllä, joo, se oli ihan hauska aina huomata, että aina, jahan nyt tulee pumppuhaulikko, näin. Jep, no niin, kohta mennään itse jaksoihin, mutta sitä ennen muutama sana tästä DVD-paketista, jonka Aceman lahjoitti ja itse asiassa koko tämän pinkaan sitten. Kiitokset jälleen kerran taas Acemanille. Tässä on 3 tämmöistä flipper-levyä, eli 2-puolisia DVDtä ja enkoodaus on aika huono, että kuvanlaatu ei mikään kauhean hyvä näissä missään kyllä, että näin. Ja sitten se ärsyttävä ominaisuus, niin kuin varmaan taisin viimeksi jo mainita, että se on sillain se kuvasuhde ei ole oikein määritelty, että sun pitää itse valita se 4:3 tuollain widescreen-telkkarissa. Nämä on varmaan niin vanhoja masterointeja nämä DVD, että siihen aikaan ei ollut niin kuin juuri kellään niin kuin widescreen-televisio, niin ne ajattelut, että joo, ei me varmaan mitenkään erikseen tarvitse määritellä 4:3, mutta semmoinen paketti kyllä. Tämä on sinänsä ihan tyylikäs tämä paketti kyllä, ettei siinä mitään. Sitä mä kanssa ihmettelen, nämä on näitä vanhemman polven DVDtä, niin ainakaan tuossa mun DVD-soittimessa, vittu ei toimi menunapit, menu tai titlemenu, ne ei tee mitään, niin kuin, se on ihan vittu ärsyttävää, sä joudut kelaan niin kuin sinne jakson loppuun. Jos sun täytyy, sanotaan näin, että mä teen näitä muistiinpanoja, mulla on siis koneella ja mulla on muistiinpanot sitten kännykässäkin, että kun ei vittu, tähän päähän ei mahdu 21 tuntia niin kuin siinä yhden seasonin tietoja niin kuin sillä, että osaisin heittää, mä tarvitsen vähän apuja. Mutta välillä tarvii tarkastaa joku juttu, niin mun on pakko niin kun kelata se niin kun ihan loppu, että mä pääsen menuun ja sitten aloittaa sieltä ja koittaa etsiä sitä kohtaa siitä. Niin jotenkin ärsyttävää, niin kun, joo. Ei teknisesti kauhean hyviä. Kyllä mä tiedän, että nämä on julkaistu Blu-raylläkin, mutta niin kun niitä ei ole minulle lahjoitettu, niin minä menen näillä DVDillä, koska niin kun se nyt on tärkeintä, että mitä siellä sitten tapahtuu siellä ruudun edessä. Jep, no niin, sit mennään siihen itse jaksoihin sitten. Ja episode 1 on esitetty 27. syyskuuta 85 herran vuonna. CBS TV-kanavalla sitten, ja tää oli tuplajakso, tää kesti ihan leffan verran 90 minuuttia, että The Prodigal Son on sen nimi, ja tässä on helvetin kova supporting cast. Tässä on nimittäin Charles S. Dutton Alien 3:sta ja Fear and Loathing Las Vegasista Ben Gillette ja Carlitos Waysta ja kaikista muista hyvistä leffoista Louis Guzman sitten on. Ja sitten
Tietysti, tai siis niin kuin tietysti, mutta Gene Simmons, jumalauta Gene Simmons. Tosin ei mikään iso rooli ole tässä. Ja sitten tietysti Pamela Grier, Pam Grier, eli tekee saman roolin, mikä oli mun mielestä paras jakso ykkössiisossa. Se jatkuu tästä. Ja tässä on juonena se, että Crocketti ja Tubbs lähtee sitten tonne New Yorkiin. Niillä oli joku, menikö ne jotain ne oli ensin Bogotassa suorittamassa tehtävää ja sitten nappaa joku salakuljettajat ja niiden tie johtaa sitten, lead johtaa New Yorkiin ja sitten menee sinne New Yorkiin sitten selvittämään, että kuka on se joku, oliko se aseiden salakuljettaja joku tämmönen. Ja tässä oli pitkät pätkät tämmöistä New York-fiilistelyä ja mulle tuli vähän semmoinen kuva, että onko tässä ollut kauhean hyvä kässäri, että se on paljon monta aseja ja musta vähän tuntuu, että ne ei edes niinku kauheasti yritä selvittää sitä, vaan oikein chillailee siellä nykissä. Ja vähän aika kummallinen jakso aloittaa seasoni, koska niinku tässä toi Tubbs sanoo, että se meinaa jäädä nykiin, että hänen kotinsa on täällä. Taas on ollut mun mielestä tosi hyvä jakso niin kuin edellisen seasonin loppuun, että vähän niin kuin jätetty aukinaiseksi. Ja tavallaan, että jos ei olisi ikinä tehty niin kuin lisää Miami Vicea, niin se olisi niin kuin päättänyt tämän mun mielestä hyvin tämän jakson, mutta jotenkin ne on valinnut tämän nyt siihen ekaksi sitten ja näin. Tässä oli pankki takana, tämän koko niinku huumebisneksen, vai oliko se, mä en muista oliko tämä ase vai huumebisnes, mutta mulla ainakin lukee tässä nyt sitten huumebisnes, niin täällä oli semmoinen iso pankki oli takana ja sitä pankkia veti se patu tuosta Poltergeistista, se The Other Side patu, se kakkosessa ja kolmosessa on se creepin näköinen vanha pappa, niin se oli tässä se vähän niin kuin se pääjehu, ja mä vähän odotin, että tähän palataan myöhemmin, koska niin kun, ehkä siihen palataan vielä jossain toisessa seasonissa sitten, mutta ei tässä ainakaan, että se oli vähän sellainen criminal kingpin, joka jäi sitten rankaisematta kyllä. Vähän tuntui löyhältä jaksolta, paljon aineksia, mutta ei oikein tunnu, että kauhean vahvaa tarinaa tässä, mutta ihan ok jakso, ja New York oli ihan hyvää vaihtelua tähän miljööseen, joten menköön se läpi täällä. Se kakkosjakso sitten semmoinen kuin Whatever Works, ja sitten tässä nämä Crocketti ja Tubbs lähtee 20 murhaa tutkimaan ja siellä on tämmöinen vähän niin kuin keksitty uskonto, jonka nimi on Santeri. Sitten tässä oli Murdoch ihmemiehestä, eli mä en tiedä sen näyttelijän nimeä, mutta se, joka näyttelee se kusimuna Murdochia aina MacGyverissa, se, joka aina virittää MacGyverille ansa, niin se oli tässä ja sillä se on semmoinen muusikko siinä ja se rokkailee ja jorailee siellä lavalla. Ja ihan hyvin muuten se taitaa vetää, jos se sen oma ääni on siinä kyllä. Ja sitten tässä oli biisenä, se unohtui mainita, mutta Miami Vicen suolahan on kaikki hyvät biisit. Ja tässä oli toi Dark Knight. Mä oon aina luullut, että se on tehty From Dusk Till Dawnia varten se Dark Knight-biisi. Mutta sama biisi soi tässä. Se, että It's a dark night, it's a dark night. Sitten Castillokin pääsee tähän meininkeihin mukaan, koska se uskoo tähän Santeria. Tämä on joku oma keksitty uskonto, niin se menee tapaan sitä noitaa ja se niin päästää sen oikealle jäljille sitten tässä. Ja, okei. Mun täytyy varmaan seuraavalla kerralla, kun mä teen näitä, siis tämän Miami Vice-jakson, niin tehdä vaikka puolessa välissä, koska mun on tosi hankala muistaa välillä näitä tapahtumia tässä, että muistiinpanot auttaa jonkun verran ja sitten nämä kuvat näistä jaksosynopsista, mutta se ei aina pelkästään riitä kyllä. Sitten kolmos jakso, Out There Where the Buses Don't Run, oli oikein hyvä jakso. Tässä oli tää MacGyver-äijä, eli Bruce McGill, se joka on Macin kaveri. Okei, jännä yhteensatto, mutta ensin oli Murdoch ja nyt sitten on Bruce McGill, MacGyverin kaveri, niin se näyttelee sellaista kyttää tässä, joka on eläkkeellä ja se on saanut hullun paperit ja se jäljittää semmoista huumeroistoa sitten, joka niinku sit katos oikeudenkäynnin jälkeen sit, kun se päästettiin vapaaksi ja kukaan ei oikein tiedä, mihin se on mennyt, että kaikki luulee, että se on varmaan niinku sitten lähtenyt johonkin maanpakoon ja tällään, mutta tää on sit ihan täsmälleen sitä mieltä tää hullu kyttä, että hän tietää, että miten se löydetään ja sinnikkäästi ja jatkaa ja sitten nämä vähän innostuu tästä ja yhdessä alkaa tutkimaan sitä asiaa ja
Niin tässä oli hauska, kun ne häkkeröi se, oliko se VIC 20 vai peräti Commodore 64, kun ne häkkeröi niin kuin tietokonetta, niin siis ehdottomasti Miami Viceen kannattaisi lisätä lisää häkkeröintikohtauksia kyllä. Tämä oli hyvä jakso, niin kuin sanottu, ja tässä oli aika traaginen tämä loppu, siinä soi se, ja jopa yllättäväkin, en vitsi spoilata sitä kenellekään, mutta niin kuin Brothers in Arm Dire Straitsiltä soi siinä, ja se oli jotenkin, siinä oli oma tunnelmansa ja touchinsa kyllä, että tämä oli hyvä. Sitten 4. jakso on The Dutch Oven, ja tässä tämä on vähän tähän Trudyin perustuva jakso, että se alussa ampuu jonkun kusimuna huumekauppiaan sitten ja saa hirveät traumat siitä sitten, koska tietysti Sonny ja Tubbs, ne pystyy ammuskelemaan kenet tahansa, eikä niitä voivotella eikä mitään, mutta sitten kun nainen ampuu jonkun, sit se on heti traaginen juttu kyllä. Kun se Trudy on sitten traumaattinen, niin se traumatisoituu ja saa lomaa sitten, ja sitten sen boyfriendi on jotenkin huumebisneksessä. Tässä muuten oli Giancarlo Esposito taas. Jos en nyt ihan väärin ole laskenut, niin mun mielestä tämä oli 3. rooli Giancarlo Espositolle, ja se on aina eri hahmo, mutta jos se on sama hahmo, niin okei, sit mä oon niinku, hei, I stand corrected kyllä joo. Mutta joo, vähän sen boyfriendin kautta pääsee tähän huumebisnekseen ja myös huorabisnekseen. Tässä oli hauska kohtaus, miten joku vanha ukko yrittää 2 innokkaalle pikkupojalle, varmaan 12 vanhalle pojalle ostaa huoraa kadulta ja Trudy on siinä ja meinaa pidättää. Ja silloin se niinku alkaa hakkaa sitä, kun se on niin vittuuntunut ja stressaantunut siitä taposta. Tässä oli kohtaus, missä näytettiin, kuinka kokaiinia laimennetaan tällä. Ja tässä mulla tuli mieleen, että vitsi, että varmaan jotain näistä jaksoista on lyhennetty Suomessa. Kyllä, että niinku yleensä niinku tähän tämmöisiin asioihin puututtiin sitten. Tämä oli ihan hyvä jakso, mutta vieläkään ei olla sellainen herkkupistetasolla kyllä. Mutta sitten ollaan 5. jaksossa Buddies, joka on esitetty 1. päivä marraskuuta 85 vuonna sitten. Ja tässä oli Robbie Caan-niminen henkilö, jota esittää James Remar sitten ja tunnettu näyttelijä. Ja James Remar on vanha oliko se armeijakaveri tänne Sonny Crockettille, ja se alkaa hyvällä kohtauksella baarissa, missä tää alkaa sekoileen niin kuin siellä baarissa tää James Remarin hahmo, ja sit käy ilmi, että se onkin mukana tämmöisessä mafia-touhussa, ja sitten tässä tulee niinku viiltäviä näitä hahmohetkiä, ja jälleen kerran nämä on parhaita jaksoja silloin, kun tulee tämmöistä hahmokemiaa ja hahmodramatiikkaa siihen, niin silloin nämä on parhaimmillaan, ja siinä tulee tosiaan kitkaa, koska se on tosi hyvä kaveri tälle Sonny Crockettille, ja sitten se on vähän Sonny tuntee itsensä petetyksi, kun tämä paljastuu, ja yhdessä ne sitten etsii. Tässä niin kuin taustalla on se, että ne etsii semmoista muijaa, joka on vahingossa tappanut yhden äijän, mikä mafia haluaa sitten kostaa sille ja on lähettänyt palkkamurheet sen perään. Ja lopussa tämä James Remar-hahmo, niin se ottaa ridiimaa itteensä ja tämä oli kaikin puolin hyvin käsikirjoitettu jakso. Tässä oli paljon jännitettä ja hyvät musiikit kyllä ja isoja teemoja on ystävyys, periaatteet ja kunniat, joten niin kuin mä sanoisin, että tämä oli melkein seasonin parhaimpia kyllä. Me kerrotaan ne vielä lopussa siinä sitten. Sitten 6. jakso oli Junk Love-niminen jakso, ja tässä on semmoinen kaunotar kuin Eli Bouquet näyttelee tässä semmoista, oliko se taas huorabisneksessä olevaa muijaa sitten, ja Sonny ja Tubbs soluttautuu semmoisen se huumekauppias Silvan bisneskaveriksi, ja sitten tämä Silva on semmoinen, joka pahoinpitelee sitten tätä Eli Bouquetin hahmoa, ja tästä ei kauheasti jäänyt itse asiassa muistikuvia kyllä tästäkään kyllä, mutta tyylikäs loppu tässä oli, että niin kuin jäi tosi auki se, ja niin kuin, mä tykkään monesti näissä jaksot loppuu siltä, no, kuuluu tällä, että se vähän niin kuin jää tosi niin kuin sellainen, katsoja voi itse päätellä, että okei, mitä tuossa nyt oikeasti tapahtui ja mitä tämän jälkeen tapahtui sitten, että siinä ei ole niin kuin, kuten puuttuu semmoinen, mä en tiedä oliko tämä kauhean tyypillistä sen aikaisessa TV-tuotannossa, tai ei ainakaan nykyään taida olla, että jää niinku sellainen, loppuu sellainen niinku abruptly, eli sellainen niinku töksähtävästi. Ei ole mitään epilogia siis siinä, että joo, oli se kyllä hyvä, että mä väistöin sen luodin ja sit otinkin oman aseen ja ammuin saakeli. Ja hyvä, että tuomarikin näki sen sillä tavalla, että se oli itsepuolustusta. Ei mitään selitystä kuulu, ja sitten tulee lopputeksti siihen, niin kun, se on mun mielestä tyylikästä ja jättää semmoisen niin kun
hyvän fiiliksen, epävarman, mutta hyvän fiiliksen kyllä monta kertaa. Mutta tää ei ollut mikään kauhean hyvä jakso. Ja musta toi Eli Pouketti ei kyllä kauhean hyvin sopinut tähän rooliin kyllä. Että vaikka se oli ihan hyvä siinä Death Machineissa, mutta en mä tiedä sopiko se tähän. Sitten oli huippujakso Tale of the Goat. Tää oli tämmönen voodoo-jakso. Uskokaa tai älkää, joo tässä. Tups lähtee alamaailman, tänne voodoo-maailmaan selvittämään tämmöisen voodoo-papin katoamista, koska alussa nähdään ruumis, joo, tää jätkä on suolattu ja se on kuollut, ja sit käykin niin, että se on hävinnyt se ruumis huoneelta, ja käy ilmi, että se on käyttänyt sellaista jotain voodoo-powderia se äijä, että se niin kun, on monta päivää sillä, että elintoimit on ihan nollassa, että siitä ei voi niin kun, tajuta, että onko se elossa vai kuollut, ja sit se lähtee kävelemään, mutta tää lääke vaan harmi kyllä aiheuttaa tämmöisen pysyvän aivovaurion. Sitten se menee niin kuin liikkuu kuin zombina siellä. Tämä on uskonta nimellä Jobops. Ja Legba-niminen roisto tekee itsestään Jobopin. Ja sitten Sony ja Tups tosiaan etsii sitä äijää kyllä jolta. Ihan, tässä toi Tups vetää muuten pumppuhaulikon sieltä jostain perstaskusta. Ja mä katson, miten se kantaa sitä pumppuhaulikkoa silleen, että se, on niinku, se voi vetää vaan tuolta ja se ei näy mitenkään siellä niinku päälle päin. No en mä tiedä. Mutta se on aika cool. Mäkin haluan pumppuhaulikon, että mä voin aina, jos mä menen vaikka kauppaan ja sitten niinku jotain ei ole siellä. Jaha, kato uudestaan. Ja, joo, ja tässäkin mulla tuli mieleen, kun se Tupsi huumataan siinä ja sitten siellä tuli vähän ahdistava kohtaus ja muutenkin näitä voodoo-rituaalia, mitä tässä näytetään. Tää voisi olla silloin killinä, jos mä olisin nähnyt, että mä en muista nähneeni tätä, niin kuin mä viimeksi sanoin, että olen nähnyt monetkin näistä jaksot silloin tuoreeltaan heti, mutta tätä en muista nähneeni. Tai ainakin osan niistä on nähnyt, mutta tätä ei mitään muista. Mutta voisin kuvitella, että tämä voisi olla tosi jännä jollakin killeillä, kun tätä katsoisi nämä rituaalit. Ja siis tämmöiset niin kammottavat, ahdistavat rituaalikohtaukset ja huumauskohtaukset. Niin. Mutta joo, tämä oli ihan ehdottomasti parhaimpia tässä seasonissa. Vahvana jatkuu sitten sarja Bushido-jaksolla, jossa näytellään Dean Stockwell. Eli muistatte Dean Stockwellin tosta David Lynchin Blue Velvetistä, ja se oli siinä Quantum Leap-sarjassa, ja vaikka kuinka monessa Lynchin filmissä, ja varmasti kun näet sen naaman, niin heti tiedät kyllä kuka se äijä on, niin tässä on tämmöinen vähän niin kuin Bushido-koodi, että tämän Castilion vanha kaveri, mikä tämä Dean Stockwell on, niin palaa sinne huudeille sitten. Ja sitten niin Castillo jopa hymyilee siinä vähän, kun se näkee vanhan kaverinsa, mutta käykin ilmi, että se on sekaantunut huumebisnekseen sitten. Ja sen perässä on ryssät sitten ja David Rushe, eli moukarimies. Moukarimies näyttelee tämmöistä venäläistä tappajaa, joka on sitten tämän Dean Stockwellin perässä. Ja totta kai Tups ja Ricardo, Tups ja Sony sitten sekaantuu tähän, mutta Castillo on se, joka sitten on eniten tässä mukana. Mä tykkään aina, kun Castillo on. Sitten aina tulee esille niin kuin Castillon näitä samurai-taitoja siis siinä. Ja tässäkin oli se, että se Bushido-koodi on sillä vahvana sitten. Ihan sikahyvä jakso kyllä ja erilainen jakso. Ja jälleen kerran on kirjoittanut hyvät musat ja hyvä tunnelma. Ja hyvät sivunäyttelyt, niin kuin sanottu, niin moukarimies ja sitten toi Blue Velvetin Dean Stockwell, niin oli kyllä hyvä. Erinomainen jakso. Ja sitten Bought and Paid For olikka sitten 9. jakso. Ja sitten Itsy on tässä tästä typerä tämmönen varmaan nykyään tämmöistä ei voisi tehdä, mutta se on selvästi, se on mun mielestä ihan, se näyttelijä on mun mielestä ihan jenkkinäyttelijä. Onko se joku Amerikan italialainen näyttelijä, mutta se on tässä vähän sellainen niin kuin yellow, tai siis tämmöinen brown facena ja sitten puhuu sellainen vähän niin kuin Antonio Montana, että hän on niin kuin Kuubasta ja tällä. Joo, niin se on tässä ja oliko tässä se, että toi Sonin auto takavarikoitiin vai oliko se jossain toisen jakso? Nyt tää on vaan vähän hämärä tää, että missä toi itse oli, mutta joo. Tässä oli semmonen, joo, mä muistan tämän. Tässä oli jo se Ginan kaveri Odette, niin se oli paennut sieltä Kuubasta jostain sieltä ja sitten se kusipää persereikä, semmoinen rikas mulkku, niin on seurannut sitä ja sitten se on perheineen muuttanut Miamiin ja tämä mulkkujätkä, joka on siis Desperadossa se pahisäijä, niin se tulee raiskaan sen sitten ja sitten käydään hirveästi oikeutta siitä, mutta ei vahna mitään, tämä joutuu sanoa, että okei, mä keksin koko jutun, koska tämä on niin vaikutusvaltainen äijä ja se on uhkannut se äiteä siellä ja
traagisesti käy. Kyllä, en viitti paljastaa sitä enempää, mutta niin kuin ei hyvin käy kyllä, että aika synkkä jakso tämä oli kyllä ja hyvä semmonen kyllä. Toi jäi taas niin kuin auki tää loppu siinä, että kuuluu ja sitten tulee produced by Michael Mann, että mitä tapahtuu. Sitä ei moni tiedä ja harva arvaa. Thomas Milian oli tässä, Thomas Milian oli tässä. Mä en kyllä tunnistanut sitten yhtään millään. Ehkä se oli se vanha äijä, joka on sitten tämän isä, tämän raiskarin isä sitten. Pakko olla. Ei tässä ketään muuta sen tyylistä hahmoa ollut. Hassusti mä oon kirjoittanut muuten ylös, että Zito lukee tässä Miami Blues-kirjaa, mistä on tehty se leffa. Ja mun mielestä toi Miami Blues, se kirja oli aika lailla uusi silloin, kun tää on tullut. Se on ollut niinku ihan pinnalla silloin. Sitten 10. jakso Back in the World on esitetty 6. päivä, itsenäisyyspäivänä 85 sitten. Tää oli mielenkiintoinen jakso. Tässä oli tää vanha Sonin kaveri Ira Stone, joka on sitten ollut Vietnamissa, alkaa Vietnam Flasherilla sitten ja käy ilmi, että silloin kun ne lähti pois, niin ne sai selville sitten salajuonen siitä Crockettien ja sitten tämä Ira Stone, että joku Eversti käyttää kuolleiden amerikkalaispoikien ruumiita sillä niin kuin huumesalakuljetukset, että ne oli ruumiit täynnä niin kuin huumepusseja. Tässä on tosi mielenkiintoinen niin kuin lähtöasetelma tuossa ja sitten tämä Ira on sitten saanut tästä tämmöisen niin kuin päähän pinttymän, että hänen on pakko löytää sitten tämä Eversti, joka on siellä takana, että se tekee vieläkin tätä bisnestä ja näin. Yhdessä ne sitten vastahakoisesti Castillo antaa luvan Sonille, että yhdessä sitten Iron kanssa ne selvittelee tätä Vietnam-veteraani huumebisnestä sitten kyllä ja Dorsey soi tässä monessa kohtaa kyllä ja se oli The Sergeant, oli se huumedealeri sitten, mitä tässä etitään kyllä ja siinä oli hauska se yksi äijä, niin yhtäkkiä silloin granaatti heiti sillä yhdellä vietnamilaisella äijällä ja se yrittää ampua niinku niitä sillalta niiden venettä, että vähän niin kuin tämmöinen Vietnam-sotatanner tulee Miamiin, että okei, whatever. Voisi kuvitella, että olisi niin kuin helpompiakin tapoja tappaa niin kuin veneellä olevat ihmiset, mutta ei se mitään, se oli näyttävä kohtaus kyllä. Tämä vielä by the way on kirjoittanut ylös, että Switek oli jossain nahkahomobaarissa, se oli undercoverina, se oli nahkahomoksi pukeutuneena siinä sitten, että tiedät. Sitten jakso nimeltä Phil the Shill, ja tässä hän näyttelee Juman kautta 11 jaksossa. Itse Phil Collins näyttelee tässä, kyllä. Tässä on monta musiikkibisnesäijää ollut tähän mennessäkin jo. En muistanut varmaan sanoa, mutta siinä yhdessä jaksossa oli Duran Duranin äijä oli. Niin, mutta tässä Phil Collins on oikein iso puherooli on tässä, että ei oikeastaan ei mikään pöljempi näyttelijä, että se näyttelee sellaista TV-tähteä, TV-juontajaa, jolla on semmoinen kisailushow ja sitten niin se on sekaantunut vähän tämmöiseen huumebisnekseen, kun se on vähän tämmöinen helppoheikki äijä ja sitten nämä selvittää sitten miten se myy kokaiinia tällä, se oluttautuu sen näihin kokaiinibileisiin tällä ja näin. Tässä oli hassuna yksityiskohtana oli se tää äijä, mikä on UHF:ssä, se just call me Mr. Butterfinger, että se leikkaa sormensa irti sillä sirkkelillä, niin se oli tässä se yksi TV-peli pelaaja ja typeränä yksityiskohtana tämä Switek ja Zito on sitten sanonut, että joo, me ollaan kipeänä, me ei voida tulla. Ja sitten ne jää kiinni, että ne ei ollutkaan kipeänä, koska tämä Switek vai Zito, se pullempi, niin halusi ehdottomasti olla tässä TV-showssa niin vieraana sitten, että siellä TV-visa jostain Elvis-aiheesta. Että jos mä olisin toi Sony ja Tubes, mä olisin, että hei vittu dude, että niin me jouduttiin hengenvaaraan teidän takia, että te ette ollut paikalla saatana, kun olitte muka kipeänä. Niin. Joo. Ihan hauska jakso, vähän tämmönen humoristisempi jakso kyllä. Lopussa oli ammuskelu huvipuistossa kyllä, mutta ei tää mitenkään parhaimpia jaksoja ole. Tässä oli hauska tää loppuvitsi. Täällä niinku kerrankin oli humoristinen loppu, että se oli toi Switek sitten, se oli vitutti niin paljon, kun se ei saanut palkintoa TV-ohjelmasta, niin se ampuu oman telkkarinsa niin kuin Elvis sitten siellä himassa joo. Sitten semmoinen jakso, kun
12. Definitely Miami, niin mulla lukee tässä, että keskinkertainen jakso, ja tää on just näitä, sä tunnistat, että se on keskinkertainen jakso, kun se on kaksi semmoista niinku tarina-aihioa, ne on pistetty niinku yhteen jaksoon. Tässä oli selvästi kaksi eri tarinaa. Toisessa on tämmönen huijaripariskunta, joka niinku huijailee huumekauppiaita, että tehdään iso diili. Ne vie Soramuntalle sitten ja ampuu siellä ja pöllii rahat. Ja Sonni sitten meinaa selvittää tämän ja se rakastuu siihen muijaan. Se on tosi hyvän näköinen muija, mikä tässä oli kuka oli toinen tästä huijaripariskunnasta. Sitten toinen oli semmoinen huumeparoni, jonka tytär on, pikkusisko on huume todistajasuojeluohjelmassa, koska se oli tapattanut sen miehen ja sitten se oli todistanut se sisko sitä vastaan ja sitten hän haluaa nähdä, että hän on kuolemaan sairasta tai jotain, että hän haluaa nähdä viimeisen kerran ja todella vastahakoisesti ne annetaan sitten nähdä ja se pikkusisko ei olisi mitenkään halunnut. Sitten siinä tulee tämmöinen tuplatraaginen systeemi siinä, en viitti paljastaa tällä, mutta niinku, huomaa, että niinku, ei ole semmoinen jakso tai idea, mikä olisi kantanut koko jaksoa kumpikaan näin. No en tiedä, ehkä toi huijaripariskunta juttu olisi varmaan ehkä kantanutkin, mutta tää oli tuntui vähän tyngiltä näin. Mutta joo, loppu oli ihan hyvä tässäkin. Se on siinä rannalla, Sony tulee, ei sano mitään ja se muija tulee, vittu mä rakastan sua, mennään aurinkorannalle ja kun se tajuaa, että tajuaa erään asian sitten se muija ja sitten poliisit tulee pidättää sitä, Sony ei vaan sano mitään, se vaan kävelee eteenpäinsä tänään, ei sano mitään ja muija menee poliisien mukaan ja alkaa heti iskeä niitä kyttiä, se soi hyvä musiikki, se on ihan top notch. Sitten semmonen 13 jakso kuin Yankee Dollar, eli toi Kroketti tajuaa, että sen lentoemäntä tyttöystävä, josta se oli jostain saanut semmosen, niin se tulee vastaan sitä lentokentälle, sit se kuolee yhtäkkiä tosta noin vaan, ja sitten Sony on, että mitä vittua, sit se vie sen sairaalaan, ja sitten se sanoo, jumalauta, jätkä on syöttänyt tälle kilo huumeita, ja sitten mä otan, ei mitä vittua, ei ole tosiaan syöttänyt mitään, ja mä oon kuule kyttä ja sitten käy ilmi, että sillä oli mahassa. Se on salakuljettanut kilon kokaiinia tai jotain semmoista ja se on puhjennut se yksi niistä huumepusseista siellä mahassa. Ja no ei, henkihän siinä lähtee sitten. Ja sitten se Sony sitten siitä vittuuntuneena lähtee selvittämään, että kuka saatana sen on palkannut sitten niin kuin hakee näitä huumeita. Ja siinähän tulee aika tämmöinen tavallinen jakso sitten seuraava. Mutta tämä tosiaan mun mielestä alkulähtöasetelma oli semmoinen, mistä olisi ehkä enemmänkin voinut saada sitten kyllä niin kuin jutun juurta, mutta musta tämä tuntui vähän keskinkertaiselta jaksolta kyllä. Vaikka olikin ihan hyvä ammuskelukohtaus ja lopussa siellä satamassa ja täytyy muuten sanoa, että musta tuntuu, että tämä on vähän väkivaltaisempi tämä kakkossiisoni kuin ensimmäinen siisoni. Että tässä varmaan on kolkuteltu kyllä ihan sen ajan TV-väkivallan rajoja kyllä. Että ei nyt puhu mistään, ei tämä mikään Sam Peckinpah Wild Bunch on, mutta niinku, kuitenkin tässä kuolee aika paljon ihmisiä, niitä ammutaan. Ja tämä ei ole mitenkään pehmitetty sillä lailla, että, niinku, tiedätkö, että niinku, joku niinku, että okei, mä antaudun ja sitten se kyttä on tällä vittu, okei, sä oot pidetetty ja sitten se vetää aseen ja sitten se joutuu ampumaan ja ampuu johonkin olkapäähän. Ei mitään, siis tässä ammutaan tappaakseen kyllä. Ja tässä on niinku semmosia niinku nihilistisiä ratkaisuja kyllä, että niinku, ei varmaan ollut ihan tyypillistä siihen aikaan, eikä varmaan vielä tänäkään päivänä, eli se on just joku hardcore HBO-sarja sitten jo. 14 jakso. One Way Ticket alkaa semmoinen, kun Sony ja Tubbs on siellä häissä sitten semmoinen joku syyttäjähäät ja totta kai sieltä tulee joku palkkamurhaajan paskaperisä, siellä tulee ja ampuu sen jätkän, se on samana, omissa häissään ammutaan sitten ja siitähän sitten soppa syntyy, kun Sony ja Tubbs alkaa selvittää ja sitten käy ilmi, että siellä on se mulkkuperse, se semmoinen asianajaja, joka on hommannut rikollisia vapaaksi sitten, Tubbsin pidättämiä rikollisia vapaaksi ja nyt käykin ilmi sitten, että hänen kaverinsa sitten oli tämä uhri ja sitten se on niinku se syyttäjä tai puolustusasiana ja joutuu sitten vähän paskaan välikäteen, että kun se on hänen työnantajansa on selvästi sen takana, mutta hän kuitenkin se kaveri on tapettu, että mitä se tekee siinä sitten, että vene takaa ajoja oli tässä ja toi John Hurt oli, muistatte varmaan taas semmoinen näyttelijä, että kun näkee naaman, niin se on toi äijä, mutta se oli se syyttäjä tässä ja tässä oli ihan hyviä tämmöisiä niin kuin hahmohetkiä tässä ja tykkäsin siitä lopusta, kun ne löytää sen sitten, kun luultiin, että se oli kuollut se syyttäjä ja sitten ne löytää sen ja sitten se antaa mennä ja joo. Ei mikään erikoinen jakso, eikä sitten tää vissiin ollut tääkään tää
Ei vaan, tää oli ihan hyvä tää Little Miss Dangerous, eli tämmönen joku sarjamurhaaja on liikkeellä ja se tappaa niin kuin kerrankin niin kuin huorien ilotyttöjen niin kuin asiakkaita, että yleensähän ne tappaa niin kuin itse näitä ilotyttöjä, mutta niin kuin asiakkaita tapetaan ja sitten jäljet johtavat sylttytehtaan, eli tämän boyfriendin, joka on tämän yhden prostituoidun boyfriendi sitten, mutta käykin ilmi sitten, että se onkin itse tämä prostituutti, joka sitten näitä tappaa ja siinä meidän on pari läheltä piti tilannetta, kun ne loppuun asti ne luulee, että se on syytön tämä prostituutti ja se on boyfriendi, mutta lopussa se boyfriendi ajaa moottoripyörällä ovesta läpi, kun tupsi meinaa saada seivästä päähänsä sitten. Vai oliko se niitä se No, nyt paljastelen vähän liikaa kyllä. Tässä on oikein, nyt alkaa niinku rattaat liikkuu päässä, kun näitä alkaa tällään kameran edessä miettiä sitten. Joo. Mutta joo, ihan mielenkiintoinen jakso oli kyllä tässä, että niinku, tämmönen vähän niin kuin pöydät käännetty jakso. Joo, ja tässä oli, mä oon kirjoittanut ylös, että tässä oli montaaseja paljon. Se aina yleensä kertoo mulle tosiaan sen, että okei, tässä on varmaan vähän niinku ollut ohkainen tarina sitten, että ei ne ole välttämättä ne on täyttänyt sitä sillä niin musiikkikohdilla sitten. Sitten 16 Florence Italy. Mä jostain syystä pistin merkille, että tää oli jossain Miami Vice DVD Collection Packissa, missä oli 6 jaksoa. Niin jostain syystä tää jakso oli. Mä en kyllä oikein ymmärrä että miksi just tämä, koska ei tää mikään kauhean erikoinen jakso ollut. Että tässä on tämmönen, että alussa alkaa sillä, että joku tämmönen prostituutti heitetään ralliautosta ulos keskellä yötä ja totta kai henkihän siinä lähtee ja sitten jäljet johtavat sitten tonne niin ralliautoilun maailmaan, että siellä on Miamiissa joku tämmönen rallikisa sitten ja sinnehän lähtee Tubbs ja Sonny niin kuin lähtee sinne sitten vähän tiedustelee undercoverina, että niin kuin, kuka voisi olla se syyllinen. Vähän ihmettelen tällä, että miksi sitten pitää mennä undercoveriin? Okei, niillä on bileet, josta joku on lähtenyt ja poiminut tämän prostituutin kyytiin, niin oikea poliisityöskentelytapa varmastikin olisi niin kuin, haastatellaan jokaista näitä siellä bileissä ja katsotaan mitenkään, hiilostetaan näitä kaikkia, katsotaan matchääkö niiden tarina. Niin mä olisin aika varma, ne pystyisi niin kuin tosi lähelle pinpointtaan sen, että niin kun, kuka sieltä lähti siihen aikaan, kuka on voinut ajaa tätä autoa. Sitten se tulee se ratkaisu niin kuin tosi randomista, että näkee jostain yksityishenkilön valvontakamerasta, jaa se oli toi äijä, niin kuin, sitten niin kuin, okei, nyt me saadaan tää. Sitten tuli hauska se taka-ajo. Ralliautolla ajetaan Miamiin siellä kadulla ja sitten se loppu vielä niin kuin, pam, ja sitten produced by Michael Mann. Tässä ei taas paljon selitelty, että kyllä mä olettaisin, että henki varmaan lähti tältä Roswolta sitten. Tämä ei varmaan spoila, jos mä sanon, että lopussa niin kuin Roswolta lähtee henki sitten. Joo. Sitten semmonen jakso kuin French Twist, sitten tämmönen Interpoli-agentti, kun Danielle Here saapuu Miamiin ja sitten se on semmoista huumerinkiä se tutkii siinä sitten ja tässä oli muuten oliko tässä Leonard Cohen? Joo, Leonard Cohen näytteli sen. Siinä oli ehkä niinku 2 repliikkiä, se oli siellä Pariisissa tällä, että joo okei, vittu mä oon täällä, niin vittu meissää sinne Miamiin, me selvittää se asia, okei sitä. Sen verran niinku näkyy Leonard Cohenia tässä, että näin. Tässä oli Prinssille morsi ja muija, siis mä en muista mikä sen näyttelijän nimi on, mutta se mikä on siinä Eddie Murphy valitsee prinsessakseen sitten siinä, niin se näytteli semmoista muijaa, joka näkee, kun tää palkkamurhaaja, ketä sitten jäljitetään, niin tappaa yhden äijän ja pöllii jotain, oliko se jotain, mä en tiedä, jotain morfiinia pöllii sieltä, niin se todistaa tämän tapahtumaan sitten ja se menee todistajien suojeluun siinä sitten ja sitten tosiaan tämä Danielle, mikä se nyt olikaan Here, niin tulee Ranskasta ja selvittelee tällä ja sitten tässä tuli hauskasti sillä lailla, kun Tupsi, niin se on selvästi vähän niin kuin mustasukkainen sille, kun tämä Danielle ja Sonilla tulee vähän juttua, niin se, mä en kyllä oikein luota siihen muijaan, niin selvästi on vähän tämmöinen vähän niin kuin mustasukkainen, pariskunnan mustasukkaisuuskohtaus tulee Tupsille, että sitä ei mitenkään alleviivata eikä sanota, mutta mä niin kuin monesti tässä sarjassa saan vähän semmoinen alavireen siitä, että niin kuin ehkä
Tubbs ja Crockett, ainakin sanotaan näin, että niin ne arvostaa, ne on ainakin todella hyviä kavereita kyllä, mutta vähän myös ehkä niin tosissaan mustasukkaisia kyllä. Jakso 18, The Fix. Eli tässä oli, mä oon kirjoittanut, että Dick Miller oli ohjannut, mutta tuskin se on nyt se näyttelijä Dick Miller sitten, että en tiedä. Paul Michael Glaser oli ohjannut sen ensimmäisen pilottijakson, mutta muuten mun silmään en ainakaan osunut, että olisi ollut kuuluisia ohjaajia tässä. Voi olla, että ehkä oli, mutta mä en nyt sinänsä tarkastanut näiden jaksojen ohjaajia sillä, että. Mutta tässä on niinku itse Kramer, Seinfeldin Krameri, oi, eli Michael Richards näyttelee tässä sellaista koronkiskuria sitten, jolla on semmoinen tuomari, sillä on se by the balls ja se alkaa sillä kun ne pirittää jonkun rikollisen sitten ja tuomari sanoo, että joo okei, sä saat niinku 10 000 takuut, että ja näin. Ja sitten mitä vittua tää on, sanoo Sonny Crockett, että toi jätkä lähtee niinku saman tien, kun se pääsee vittua. Ja niinhän se tapahtuu. Mutta niinku tosiaan tuomari on peliveloissa ja sitten tällä Kramerilla on se ballsit käsissään. Ja se pakottaa sen tuomarin, että se käske poikasi, että sun satana semmonen, mikä koripallopelaaja, niin käske se hävitä seuraava peli, että meillä on vitusti rahaa siinä ja tuomari sitten ratkaisee asian omalla tavallaan ja tää niinku loppujakso, tää jakson loppu, tää mun mielestä ei ole kauhean hyvä näytteleen tää äijä, joka näytteli tuomari. Tässä lukee, että basketball superstar Bill Russell guest stars. Mä veikkaan, että se on joku vanha koripallon pelaaja ja se on niinku tässä pääosassa. Sitten on joku toinenkin basketball NBA superstarna. Voitte vaan kuvitella, kuinka vitusti mä tiedän 80-luvun NBA basketball superstarista. Niinku 0% tietoa on kyllä niinku tällainen, mutta ei kauhean hyviä näyttelijöitä kyllä nämä basketball-äijät. Tai ainakaan tämä, joka se tuomari. Ja siis aika vaativa roolikin, että siis jos se oli, en tiedä, mutta jos se oli, niin kun ihmettelin sitä, miksi ne on muuten valinnut siihen semmoisen, joka ei selvästi pysty niin kuin kauhean hyvin deliver tätä roolia, niin näin. Mutta loppu oli ihan hyvä ja se pelasti aika paljon tätä jaksoa. Joo. Ja sitten 19 jakso loppu alkaa hämöttää. Payback! Tää oli ihan sika hyvä. Tää oli se alkoi sillain, kun toi Sonny Crockett menee vankilaan, joka on jossain 100 kilsan päässä, niin menee sinne ja joku semmonen vanha, tiedätkö sen poka, niin joo vittu mä saatana soitin sulle, että tuu tänne tapaa mua ja sitten kato tässä fucking eseen, niin kun nyt saat satana kostoon tässä, se ottaa aseen esille, ampuukin omat aivot seinään ja käy ilmi, että tässä on tämmöinen katalajuoni, että kun se ampuu itteensä, niin käykin ilmi, että että niin kuin se suolaa sillä, että Sonny Crockettilla on tieto siitä, että joku $3 miljoonaa on piilotettuna jossain. Se on vähän epärealista, että miksi just nyt se olisi tehnyt tommosen, sitä ei ikinä avata, että miksi just, jätkällä oli itse ne 3 miljoonaa, niin miksi se on tällaisen juonen keksinyt sitten, että se oli niin kuin lusinut vielä joku niin kuin, teksää, tyyli jo 3 vuotta sitä tuomioa siinä sitten, että näin. Mutta ihan siis niin kuin pois lukien tämä, niin oli tosi hyvin kirjoitettu jakso. Ja tässä oli hyvät sivuosanäyttelijät. Tässä on Dan Hedaya, joka on semmoinen, Dan Hedaya oli mun mielestä se joku äijä, mikä oli semmoinen Small Potatoes äijä, mikä johtaa sen sinne rikollisbossin niin kuin puheille, ja se rikollisbossi oli sitten Frank Zappa itse, ja täytyy kyllä sanoa, että paljon isompi rooli oli kuin Leonard Cohenilla oli Frank Zappalla siinä, että se oli siellä huvijahdilla ja sai oikein puhelaineja siinä. Ja sitten. Nyt tämä taisi jäädä vähän niin kuin auki sen osalta, että niin kuin, jäikö Frank Zappa vielä vapaalle. Muistaakseni taisi jäädä, että kenties Frank Zappa sitten pääsee lisääkin esiintymään tässä sitten kyllä jo. Mutta tässä tulee niinku hyvä niinku tämmöistä vähän niinku tämmöistä traagisuuden tunne ja tämmöisen lopullisuuden tunnelmaa, kun Sonny on ihan varma, että hän kuolee siitä sitten. Tästä ei kyllä mitenkään selviä. Ja että niinku, sitten se on niinku vielä sillä, että se on niinku periaatteessa maine on tahrittu, kun kaikki tuntuu epäilevään sitä, että oikeastaan ainoa, joka ei epäile, niin on tietysti Rico Tubbs on sitten, joka ei epäile sitä, mutta niin kuin, vähän niin kuin maine mennyt ja sitten tämmöinen niin kuin viimeinen tehtävä vielä edessä ja näin. Mutta tekisi kyllä mieli tietää, että mitä sen tapahtui sen jälkeen, kun tämän loppukohtauksen jälkeen meinaan, ainakin mun mielestä, mitään spoilaamatta, niin se niin kuin jätti sen sillään auki, että Sonny olisi entistä enemmän syyllisen oloinen siinä, mutta
Okei, who knows, who knows. Tämä oli ehdottomasti kauden parhaimpia, varsinkin Crockett's Theme lähti soimaan siinä viimeiselle tehtävälle lähdössään, niin se oli ihan sika hyvä. Kylmät väreet nousi pintaan siinä sitten. Freeverse-jakso oli 20 ja tässä oli sivuosaroolissa, mammuttiroolissa itse herra Michael Bay, elokuvaohjaaja, Transformersien ja Bad Boysien Terokin takaa. Sillä oli niinkin iso rooli, että se mun mielestä seisoi siellä, tai se oli katsomassa yleisössä, kun tämmönen pyörätulipappa puhuu jotain. Se oli siellä niinku, yeah. Mun mielestä se oli siellä katsomassa, koska mitään muuta mä en keksi, että missä Michael Bay olisi tässä näytellyt. Se lukee oikein tässä jaksosynopsissa, että guest starring Michael Bay. Joo, tässä oli semmoinen joku Kuubasta tai jostain kommunistisesta maasta loikannut tämmöinen pyörätuoli runoilija äijä, joka on tullut pitämään puhetta YK:hon sitten ja sitten sitä yritetään tappaa siellä, sitten on tullut tappajat perässä ja näähän joutuu sitä suojelemaan sinne sitten, että tämä oli vähän niin kuin sen jakso, sen pyörätuolipatun jakso, että niin se oli ihan hauska hahmo ja hyvä näyttelijä, kuka se nyt ikinä olikaan siinä sitten ja se yhdessä kohtaa se menee punk-klubille, se karkaa niiltä, niin se menee punk-klubille siinä ja on se, on niin siellä niinku bailaamassa tällä ja ottaa aseen esiin ja alkaa ammuskeleen siellä klubilla tällä. Jo. Mutta niin kuin, joo, ehkä vähän harhajakso niin kuin Miami Viceissa, koska niin kuin tuntuu, että toi Sonny Crockettikin on vähän niin kuin sivuosassa tässä. Että se ei edes juuri ole siinä niin kuin muuta. Sanotaan, se on, saa vähemmän ruutuaikaa kuin tämä pyörätuolipatu siinä. Ihan perusjakso. Sitten on aika kiva jakso, toisiksi viimeinen jakso oli tässä tämä Trust Fund Pirates, oli semmoinen, tämmöiset niinku juppi-nuorisojätkät, mitkä on rikkaat porukat, niin ne on sitten merirosvoina tällä, että ne saa aina tietoa sitten, kun on jotain huumeporukkaa on merillä, niin sitten ne raskaasti aseistettuna niinku käyttäen niin kuin viimeisimpiä tutkatekniikoita, saa ne laivojen sijainnit tai huvijahtien sijainnit ja menee ja tappaa kaikki sieltä alukselta ja sitten etsii, että missä on kokaa ihan vitusti ja sitten jes, nyt skorattiin tällä. Hauska idea, muista tosi hauska idea tämmöisestä niin kuin modernin päivän piraateista sitten kyllä ja ei yhtään pöljempi jakso, tässä oli kyllä, ainoa jakso mun mielestä oli tämä, missä oli Moog. Moog oli tässä jaksossa. Eli tämä tämmöinen rääväsuinen musta kundi sitten, joka aina vetää ihan, I'm the Moog Man, yo! Niin se oli piti tämmöistä piraattiradioa, joka niin kuin mereltä käsin lähetetään niin kuin radiolähetystä sitten, että sekin oli ihan hauska idea. Tässä oli sitten guest starring oli tämä äijä, tämä Richard Belzer, joka on Law and Orderista, on yksi näyttelijä. Ja jälleen kerran semmoinen tuttu kasvo kyllä varmasti, jos näet sen. Niin se oli sitten tämä radiovetäjä. Sitten niin kun periaatteessa niiden avulla ne pääsee sitten näiden modernien piraattien jäljelle ja näin. Ihan kiinnostava jakso, ei parhaimpia, mutta niin kun kuitenkin sillain, että niin kun miellyttävää vaihtelua kyllä oli tässä kyllä. Ja sitten seasonin päättää 22 jakso Sons and Lovers. Ja tässä jumalauta, kuka tulee takaisin? Pusimulkkujen todellinen kunkku Calderon. Eli se, mikä oli tuossa ykkösseasonilla peräti 3 jakson voimalla se aiheutti probleemia. Ja sitten se sai kuulosta naamaansa. Ja sitten nythän sen poika sitten toinen pikkukusimulkku, eli John Leguizamon esittämä sitten toi poika, mikä sen nimi nyt oli, joku Calderon, Mr. Piscock Calderon, niin se on tullut kostamaan Tupsille sitten tuonne Miamiin ja sitten käy ilmi, että Tupsilla Juman kautta on tupsahtanut vaavikin sitten, että se oli, kun se vetäs viikseen Calderonin tytärtä siinä edellisessä Calderon-jaksossa, niin sitten kun ne on lähtenyt vittuun sieltä maasta, niin käy ilmi, että se olikin sitten paksus pamahtanut ja sitten vaavi on syntynyt ja jumalauta, sitähän se käyttää hyväkseen sitten tämä John Leguizamo sitten Calderon käyttää hyväkseen ja virittää tämmöisen pommitilanteen sitten, että se on Tupsin perhe, nainen ja vauva on suhteessa autossa ja siellä on sen pommi ja sitten ne määrää tämmöisen niin kuin vaihtokaupat siinä ja mitään spoilaamatta, niin kyllä siinä vähän huonosti käy sitten kyllä ja näin ja
jakso vähän niin kuin jää sitten auki, sillä niin kuin mukavasti niin kuin petaa tätä season 3 sitten, että toi Tup saa kirjeen sitten, että siinä lukee, että I'll be back, ja siinä on terveisin Calderon, niin kuin, että se John Leguizamo sitten selviytyikin sitten tästä jakson tapahtumista, ja kenties sitten tapaamme tässä seuraavassa seasonissa sitten, joo. Siinä oli siis 22 jaksoa Miami Vice Season 2, ja nyt parhaat jaksot käydään tästä läpi, niin kyllä mun mielestä, vaikka mä sanon, että ei parhaimpia, mä oon kirjoittanut tähän 21 Trust Fund Pirates, niin oli se niin kuin erilainen, niin se oli kyllä mun mielestä parhaimmistoa. Ja sitten se Back in the World jakso 10, eli se missä oli se Vietnam-jakso sitten se, sanois nyt toi Back in the World, joo, se Ira Stone, se sotareporteri, se oli mielenkiintoinen kanssa. Ja sitten Bought and Paid For oli se jakso 9, eli se oli se, missä oli se Desperado-äijä, raiskari-äijänä, niin siinä oli hyvät hetket kyllä kanssa. Ja ihan jännittävä setti kyllä. Sitten oli 8 tää Bushido, missä oli Castillo pääsi esittämään näitä Bushido-koodi, kunnian koodiaan siinä, niin se oli helkkari hyvät kyllä. Ja sitten oli toi Tale of the Goats, oli se voodoo-jakso, ihan vaan pöliöydellään, siis niinku olihan se pöliä käsikirjoitus, mutta niinku jälleen kerran tässä oli tämmöistä vähän ehkä semisti yliluonnollista, niin se oli hauskaa vaihtelua kyllä. Sitten oli se, missä James Remar, se vanha sotakaveri, joka oli sekaantunut mafia-bisnekseen, niin se Buddies. Mutta kyllä mä sanon, että tämä 19 jakson Payback, se taisi olla kyllä paras tässä seasonissa. Eli tämä kun oli tosiaan se, kun se yksi äijä ampui vankilassa itteensä ja sitten Krokettia syytetään siitä, että se on ottanut sitten, tai varastanut sen 3 miljoonaa ja sitten rikolliset on sen perässä ja sitten sisäinen tutkinta on sen perässä. Niin tässä oli hyvät nämä hahmohetket ja isot stakesit ja hyvä tunnelma ja hyvä musiikki ja siihen kiteytyy hyvin kyllä. Ehkä kaikkein parhaiten tästä seasonista tämä Miami Vicein olemus kyllä. Kaiken kaikkiaan tosi hyvä seasoni ja nyt huomaa sen, että niinku tässä on parannettu ihan kaikkea kyllä niinku ensimmäisestä seasonista. Että tässä oli aika vähän, niinku, siis ei tässä varmaan ollut yhtään siis niinku tosi paskaa jaksoa. Tässä oli monta keskinkertaista jaksoa, mutta tässä oli myös tosi monta tosi hyvää jaksoa kyllä. Että kyllä juuri tämän takia mä veikkaan, että Miami Vice on niin muistettava sarja kyllä, että siis tämän ei season 1, vaan season 2, ja en tiedä sitten, miten se 3 jatkuu sitten, että paraneeko pippalot vielä enemmän vai mennäänkö sitten ehkä takaisin päitte sitten, että näin. Innolla tosiaan odotan sitten season 3, ja tätä nauhoittaessa olen siitä katsonut jo aamulla sitten tuossa niin kuntomatolla hölkätessä, kävellessäni, niin olen katsonut siitä jo 1 jakson, eli tämä on season 3 sitten, ja tämähän muuten on suomalainen sitten levyhtä. Nämä aikaisemmat on ollut sitten jenkkilevyjä, mutta nyt on mukavaa, että on suomessakin tekstitys tässä, ja on aluekoodi vapaita, että ei tarvitse sitten käyttää mun region free soitinta sitten, niin se on ihan mukavaa. Kyllä, hei, nyt kerro sinä, mitä oot mieltä Miami Viceista, onko se sinulle suosikkisarja vai onko se sellainen, että ei voisi vähempää kiinnostaa ja onko tämmönen hauskaa katsella, kun käy näitä jaksoja tällä yksitellen. Ei nyt välttämättä kauhean yksityiskohtaisesti läpi, mutta kuitenkin aika yksityiskohtaisesti, niin kerro se kaikki mulle. Ja kiitos, että jaksoit katsoa näin pitkän jakson ja palataan taas sitten seuraavissa videoissa asiaan sitten. Se on nyt sitten Miami Vice, Miami fucking Vice, done.